Joo, sieltä on postia tullut. Katsottavasti mitä niitä on tullut. Bruno! Ei oo Bruno nämä nyt, se ei oo sinun juttuja, uskoppa nyt! Ei oo kato Bruno joka asia sinun juttuja. Ei oo sinun juttuja, uskon nyt. Uskon nyt kun sanot. Joo, siellä on nesteitä. Rekkamiehen lähettämiä nesteitä. 3 tuommoista putoilija ja luetaan. Tässä liitkut 3 eri makua testa ja koita mielisiä mitä ne on. Vinkkejä sen verran, että piparminttu, omenapiirakka, vanilja, sörssi. Sori huono käsiala, mutta nyt on kiire. Terveisin Jondero. Rekkamies. Jondero on se rekkamies. Jondero oli nimimerkillä löytty. Jondero nimimerkillä ja rekkamieshän oli ennen rekka. Jonderohan ajaa rekka ja se oli ennen rekkamies, mutta rekkamies on ennen se nimimerkki, mutta se meni onneton vaihtamaan sen Jonderos. Voi Jondero. Tuohon kun laittoi nyt piparmintusekkaa sitten vähän vaniljata, niin nyt tuli ihan hyvä miksi tästä. Kiitos rekkamiehelle nesteestä vaan ja Jotkuthan vieläkin kysyi, että mikä tämä on, niin tämä on Smoking Groove 2 on tämä laite ja Kangeri teki Aerotank Mega on tämä tankki. Kaffet tuleelle ja sitten voisi lähteä tuossa pikkuhiljaa salille. Vähän valloa tuosta ja laitetaan tuosta päiväkahvit ja tuleelle ja lähettää sitten salihomma. Siellähän internettietäjät tuossa sanoo, että internetasiantuntijat on siellä tuossa kommentoinut eilistä videota, että se on Mersusta nyt moottoririkki, kun savua tullut, niin moottoriremontti on nyt ees. Voi, mitähän tähän niin nyt tuossa sanoo. Parempi ehkä, kun ei pottu sanoa tähän mitään. Parempi kuin epottu sanoa tähän mitään. Ja joku taas sanoo, että ja jokuhan sillä sanoo, että kun on niin kovat äänet on aatossa, niin moottorissa on vika. Se on semmonen homma, että vanhemmissa dieselautossa vielä kuullutkin sen, että sillä on niinku moottorikki sillä pellin alla, että minä tykkään kyllä, kun aatossa on iänet, että sen kuuluu, että sillä on moottori ja semmonen mukava oikein tuommoinen karhun murina, kun se diesel murahtaa, niin minusta se on mukava vaan. Eihän ne uudet diesel auto tähän, kun se kuulostaa semmoista ompelukonna, tämmönen sirinä vaan kuuluu. Mutta potun karhu kun laitetaan käänti, niin se sanoo, että joo, nyt on tarroja. Semmosta mallia. Ja sitten on tuota toista. Toista mallia ja nämä nyt on parempia minusta kuin nämä entiset, että nämä on paremman kokoisia ja muuten niin parempia, niin näitä sitten jaettaa siellä Kajaanissa ja
että ovaintakko on turha tulla ilmoittamatta hakemaan, että pitää ilmoittaa aina, jos tullaan. Muuten ovailla sanotaan, että ciao. Joo, otetaanpas nyt tähän välille, niin otetaan tommonen pikku demonstraatio. Demonstraatio, että tuota... Mikä se on se vastaanotto, jos minun ovaintakse tullaan ilmoittamatta? Jos tänne tuntemattomia ihmisiä tullaan ilmoittamatta, niin nyt tullaan demonstraatio, niin mikä se on se vastaanotto? No mitä? Ei oo tarroja, panu vittu. Ja nyt vittuu sieltä, saatana. Mitä vittua? Nyt vittuu sieltä pihalla. Ciao! Tää on vähän diiseliä tankkuu. Aika tää on diiseliä tankkuu. Kaikki sieltä vaan tipaat nyt. Viimeisetkin hilut. Noi. Noin nikke. Paljonko sitä suot? 20 13,52 litraa. Dieseliä. Oi, iso sitä linnunpojasta on jo tullut. Noin äkkiä se kasvaa tämä linnunpoika. Sillä on jo höyhenet ja... Niin, semmonen kaveri. Äkkiä sinä olet kasvanut. Viimeisenä olet kalju vielä. Nyt sulla on höyhenet ja kaikki. Niin, sinun nimi on Jaska. Pottu on nimennyt sinut Jaskas, koska sulle tuli... Sanoit Jaska, koska sulle tuli pöydälle paska. Niin. Ja noppis. Terve. Terve katsojat. Jaska täällä. Jaska täällä nyt. Se on Jaska, terve. Jaska is here. Joo, vittu joo! Se, sitähän on nyt kyselty paljon tuota Mersusta, että onko sinä syöttöjä syöttökoneen laitettu sinne syöttöjä nostettu, niin tuota mitä entiseltä omistajalta kysyin, niin semmonen paikka kuin Mynä Diesel, niin semmonen paikka on sijaitänyt siihen se syöttöpumpu ja laittanut ja sitten sinne on tuota isommat elementit laitettu. Ne on semmoset niinku supparissa elementit ja... ne on semmoset elementit laitettu sille, siellä on semmoset jännät ja tuota... Sitten tosiaan se syöttö, kun sitä isomman sitä syöttöä on laitettu, niin... Siellä on semmonen pikkunen ukko, joka lusikalla syöttää sitten siellä. Se on niinku se... Syöttöpumppu on näin. Ja sitten siinä alapuolella on semmonen niinku... Se on joku tuon kokoinen ukko. Ja sitten pikku lusikalla syöttää sitä pumppua. Sitä on nostettu niin kuin sitä ukkoa siitä. Se tarkoittaa sitä, kun sitä syöttäjä on nostettu, niin se ukko on alun perin sillä allalla näin. Ihan sillä allalla. Sitten se, sitä kun nostetaan näin, niin se nousee se ukko ylemmäs sieltä ja sitten se lusikalla syöttää kovemmin. Eli käy nyt kun... Elikkä mitä kovemmin sitten kiihytettä ja näin, niin se sitä loppemisen ukon käsistä ja syöttää sitä pumppua näin. Ja siitä tullaan sitten se musta savu, kun se ruppee kierroksille käymään, niin se ruppee sitä lusikasta tulemaan se savu, niin tullaan sitä putkasta. Niin. Semmosia. Kyllä se nyt huomaa, kyllä kun on dieselauto, niin on se halvempi tuo ajaminen vuo. Ei sillä tarvii koko ajan tulla tankilla olla. Mitä minä olen nyt pari kertaa mitannut matka-ajussa, niin se on 6,5. Suurin piirtein 6,5 litraa sataiselle, se on se keskiarvo. Keskiarvo, että mutta ei se kovin paha ole matka-ajussa, ei. Appiukolla on tuommoinen samanlainen, mutta se on... 2 litran koneella, kun se on se appiukon, niin
Se pitäis se 6 litran tai jopa alle. Alle, mutta ei, niin se iso heitto on, että tuo on 3 litran kone ja näin poispäin, niin ei, niin se loppu se nyt iso heitto on. Riippuuhan se ajoo tyylistäkin paljon. Minä körryttelin kyllä aika raahallisesti, että ei sen puolelle. Otettapas tässä muutama sitten yleisen kysymykseen, niin minä kerron vastaakseen yleisiä kysymyksiä, esimerkiksi mikä auto sulla on, sitten onko pemari toiminut hyvin, minkä ikäinen minä olen, mikä minun postiosoite on. Kun näitähän ei ole kerrottu ikinä missä, niin eikä niitä tietoja löydä mistä, niin kerrottapas näihin nyt vastaan. Joo, eli siinä oli vastaukset niihin kysymyksiin. Sinä vain tarjosit salmiakki ja minä pistin vittu peliin koko saatanan elämän. Vittu, sinä tarjosit salmiakki ja perkeli ja minä pistin koko elämän peli. Minkä takia sinä teet näin, kun minä pistin koko elämän peli ja sinä vittu tarjosit sitä ja tätä. Minä olin vittu ja laitan kaiken perkeleen saatana vittu. Minä pistin kaikki elää. Ja se, jos joku ihmetteli, että tuo ääni oli tuossa pierussa kovemmin, niin mulla oli tämä mikki kannikoiden välissä.